Kuinka se ilta sitten menikään? Lähtikö papat minnekään? Vai saapuiko papoille nukkumatti? Muumilaakson pelottava hattivatti. Kyllä papat jaksaa painaa, mutta lompakko on vainaa. Tarvitaan pankista lisää lainaa, koska tänään on pääpäivä. Ensimmäisenä vastaan hukki, papuilla yllä skimbaajien luukki. Siellä siipiä no thanks, seuraavana naapurin pois kotoo. Baari Ollin mieleen, auki aamu 6. Coloradon väliin täällä kävimme jo, suuntana Barkota Levin sporttibaari. Vessassa ollut pieni sota näkyy kuin Marokon basaari, mutta Barkodassa lauloi Antti Vilamaa. Hän loi baariin hyvää tunnelmaa. Papoilla hölmöolo, suuntana siis pubi Hölmölä. Otetaan 8 valkovenäläistä ja prikkateräviä. Jonossa edessämme pyydettiin, jos tähän pikkupurtavaa, siihen ei Stefans käy. BNLS Bonelles Smash bursaa kera oluen. Melkein pääsee itku, edessä siintää ihku. Ovella liian pitkä jono, eihän meillä ollutkaan jano. Kujon päässä brittipubi, pub Old Mates kyltissä luki. Vähän niin kuin me papat, vanhat kamut, sinne siis. Tiskillä samat sanat, 1 olut please. Eiköhän tää papoille jo riitä, vielä on päivä uus. Taksilla vois mennä Koisaan, mutta tähän onkin aktiiviloma. Eli kävellään, pakkanen tekee tuloa. Taas varpaat jäässä, onneks on pipo päässä. Tää päivä oli todellakin pääpäivä. Aamulla ladut koettiin, päivällä rinteet laskettiin. Vähän pipolätkää seurattiin ja illalla rentouduttiin vain, koska tää oli pääpäivä.